hohoi. Heippa lapsukaiset. Sehän on joulupukki tässä. Mitäs teille kuuluu? Ootte te muistanut olla kiltteinä? No olette muistanut. Pukki on kuullut. Pukki on kuullut, kun tontut on käynyt kattelemassa ikkunoiden takana, että kaikki on auttanut toisiaan ja leikkinyt keskenään ja ollut reippaana. Myöskin isit ja äidit, niin ne tontut sanoo. Pukkihan ei muista kaikkien lasten nimiä tällä hetkellä, kun ei ole muori muistuttamassa ja pukki alkaa olemaan jo aika vanha, mutta pukki haluaisi kaikille sanoa vaan jouluterveiset. Aatto tulee kohta ja pukki lähtee kiertämään Petterin kanssa. Paljon on lahjoja tuotavana ja vietävänä. Toivon mukaan pukki ehtii joka paikka. Malttakaahan odottaa siellä ja nauttikaa joulun riemusta, joukko. Heippa vain sanoo.